Mitä? Pitää olla jotain, mitä heiluttaa. Rytmiä-sana ne on valtaa, liikuttaa mitä löytyy jokaisen alta. Pitää olla pikkasen paksu. Pitää olla pikkasen matsku. Hyvänen aika, yli kun takalaita, joten älä oo taita, laita enemmän poika. Pitää olla jotain, mitä ravistaa. Viskaa kädet näytille, tää on omistettu sille ja sille. Just niille takamuksille, just teille otsille, jotka tulee mun reggae-kutsuille. Mun baby, saa olla pikkasen tuhti. Saa olla pikkasen tukeva. Ja ettei tää mee anorektiseksi, mä vaan tuli toustaamaan hetkiseksi sitä, miten suuri on kaunista. Ja kun puhutaan pulskasta soundista, Jukka poika pysyy muodissa, joten pylly ylös tuolista. Se pitää olla